Saatko olla ensimmäinen sorsanalopus? Viime vuonna se ei ollutkaan. Ei se vasta silloin piäsi. Oliko se syksylläkin silloin mukana kertaa? Oli se pari kertaa sille korvulle ja muutaman kerran käytti sitten kerran kun käytti kojalla. Ei se oikein vielä sorsahommista tiedä mitään. Niin se, että vettä jos ampui, tai osuvuokin sitä lentoa jos ampui, niin se niinku varmaan... No se, että se näkisi minne se sen. Tai sitten kyllähän se jos vedessä ei varmaan vielä, jos siipeä iskesi pikkusen, niin että se erottaa missä niin, se on. Niin kyllä jos kuolleekin, niin haju tulee, mutta... Niin, mutta kyllä se on vielä tosi huono, on varmasti ne vesinoudat, mutta vieläpä se sitä oppii sitten. Jälleen nousisi. Niin, ja sitten me pitää tuolla reunalla vaan sinne. Kyllä. Tala. Odottaa. Niin, tässä se lahukkaan, niin varmasti. Niin, joutuu kohdalle. Joo. Se on minuuttia vain. Vain ampumalinen tosissaan vähän ylempänä. Nyt tää on 12 kello. Siinä on ollut eka. No. Lähettää vain tästä nyt. Häiri. Tuli häiri. Joo. En tiedä, tippuiko sillä ekalla mittaan vai? Mulla oli pääsen niitä kaksi tai toinen vähän kiipesi. Mitä? Näetkö se yhden, mikä mulla oli? En ku ihan kentellyt tämän pyssyn. Että... Etsi vallolla. Sieltä lähti yksi. Tämä jummi, tämä mulla tämä syöttäjä. Nyt lataas. Kolme on niinku nyt ainakin alhaalla. Joo. Tuo jäi ainakin vähän, tuossa on ne kaksi. Yksi jäi vähän ehkä. Katsotaan, suopiko se tuottu mitään. Etsi vaan! Etsi vaan! Hyvä, tuo tänne! Tuo! Hyvä, tuo tänne! Tuo on se, mikä on ekaan. Joo. Tuo tänne! Hienosti, tuo vaan! Olis pitänyt kyllä pikkusen alan valppaamana tähän. Olis saanut varmasti jonkun ratin enemmän alas. No, ensimmäinen oli se meni luonnolle. Mie tiiä sillä, kato, kun mie kerran yhden paukun, kun se lätkäs tuohon väliin jäi. Jäi tämä tälle. Hyvä, tuo tänne! Wow, de. Hienosti, tuo vaan mulle! Tuo vaan! Voi miten taitava, kiitos. Hyvä, kiitos. Hienosti. Etin lisää, etsi. Toinen on vähän tuossa vasemmalla. Täällä koivupuskassa. Ja yksi on sitten tuolla vesi. Niin, joo. Mie kato, kerkesin sitä kerran kipata. Niin, mie ammun kerran mä sen. Joo, etsi tuolla. Etsi. No ota siihen jo tämä, niin ei häirihe lolla. Mie käyn tuossa koivupuskalta ja mie otan sen toisen. Tuonne lolla, tuonne. Etsi vaan! Etsi vaan! Etsi! Etsi, etsi! Etsi vaan! Hyvä! Etsi, etsi! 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 Etsi vaan! Etsi! Siellä pitäisi olla. Etsi vaan! Etsi, etsi! Siellä on! Etsi!
Sähän se olisi. Tähän sillä kaislikossa, onko se siinä puskassa? Ja se lähellä on nyt selvästi. Hyvä, etsi vaan, älä luovuta. Siellä on, on. Etsi vaan, etsi. Siellä. Hyvä, ota kiinni. Hyvä. Käsken vaan sulle tuuva sitten. Eikö saada sitä? Saiko? Ei vielä. Mitä tälle kohdalle välillä? Niin taittaa vähän sukella. Se on vielä puhas haavakko sitten. Aha, ylöspäin se äsken. Tämä on tulla tonne vastapuolelle, että jos se... Siellä siun luona köllöttää tuolla. Näkyy tänne asti. Niin on nyt. Ellää, kato vielä vähän sen. Lona tuolla, noudan. Etsi. Kutun vain sinne. Siellä vielä me eteenpäin. Nyt kun siitä käsket sinne siun luoksi. Nyt kun kävelet suoraan rantaan. Täällä on rantaveessa, kun kävelet vaan suoraan. Siinä, nyt suoraan ees. Hyvä, siellä! Nyt näki jololasi. Eikö sana kiinni? Sai. Hyvä, tuo tänne. Tuo tänne. Kutu itse sulle. Ola, tänne, ola. No. No tuo mulle, tuo. Hyvä. Tuo vaan. Kaivan päästäis nyt irti, on vielä elossa vähän. Hyvä, tuo tänne. Tuo vaan. Hienosti. Hyvä tyttö. Hienosti. Hyvä. Hieno nouto. Hyvä, riittää. Riittää. Riittää lauta. Hyvä, hyvä. Etsi vain liitse. Vielä on yksi. Vielä on yksi. Me vaan ehtimään. Yksi sorsa on vielä. Meillä katteissa. En tiedä minne se nyt oikein kerkisi. Kaksi lolaa tuosta jo löytikin, mutta tuota... Kolmas on nyt jossain. En tiedä, saiko se vähän jalat alle, vai onko se painunut jonnekin tuonne kaislikkoon. Tämä on tässä vielä joku aika hangata koiralle ja kirjoitti just tuosta veneen, niin se kahtelee vähän kanssa tuosta avonaisemalta. Saa nähdä. Lola, etsi! Ei tämä kyllä nyt, en minä usko, että se on tiellä ehkä. Vähän alkaa keskittyminen lolalla herppaan. Niin, toisaalta vartin vähän paha, kun tuli ton lepussakin päälle. Kyllä. Niin. No, se on semmonen perinteinen aloitushässäkkä taas. Kyllä se oli liian hyvä perinteinen, sillä aloitusta ei saa mitään. No, se on kyllä totta. No vähän pääsi yllättämään, en olisi uskonut, että ne ihan tuossa on. Lola, etsi. Joo. No toi hyvä, kun nyt antaa päivä, niin nehän saattaa painua tähän, jos vain ovat alueelle jääneet. Illalla on sitten, kun tullaan tähän, niin... Missäs tässä meinaat, että passailla? Joo. On. Mitä? Thank you.
aloituspäivää vietetty ihan kutkulle ja nyt alkaasti iltainen on passailtu. Tuossa 12 tosissani hyvät rähäkät suotteen kun nousi sorsakarja ihan nenä eestä. Oikeastaan pojat olisi ollut vielä niin valppanakka, että meni vähän se tilanne sille hätiköidysti ja tikka teki pikku syöttöhäiriöt, niin minä kerkesin sen pari linkkiä siihen laittoi. Jyri sitten vähän enemmän, mutta 3 sorsaa sieltä tuli alas ja 2 niistä sitten reppu, että se yksi hävisi. Äsken niistä vielä tuossa lalankassa etitelti, mutta ei vain sattuna mennä, että niin paljon on sorsahajuu tuossa ja valmiiksi, kun varmasti koko aamun olit siinä viettäneettiin ja siihen päälle nuo meidän toilleille. Ei ainakaan tämän koiran enää sattuna, että paremmalla ja vanhemmalla kokeneemmalla koiralla se olisi varmasti saattanut löytää, mutta yritetty on. Mut joo, katsotaan mitä se iltatuopi tullessa ja sua hanko vielä tulosta. Eikö näe? En tuossa. Ei syytä. Niin kuin. Täällä elossa. Laitetaanko koirat? Se on jossain. Onko? Niin pyörätän, ei saa sienempänä, kun se kuuluu se ääni. Niin on, siellä kato vennessä. Tuolla. Häh? Tuolla, nouda. Nouda. Seuraavan päin, minne mennään. Niin tuo.
Hyvä. Ammu, ammu. Vittu sai vielä siivetä. Me voin tuo omaan valon laittaa tässä. Se on vaan lähemmäs. Jääkö se vai ei joutumaan ampumaan summiutta mutikassa? Kato ottaen kun koira menee, niin se saattaa nousta tuosta. No niin, löytyykö sieltä? Hyvä. Ei lähtele enää. No niin, Lolla. Alas. Oma paikka. Siiva alas. Istu. Istu. Hyvä. Hienosti. Hieno tyttö. Joo, olisiko se iltalento siinä? YouTube-kanava, niin sekä jos on Instagrami, niin seuratkaa myös siellä. Eikun moro.